Mold's gotten in here too. All right. That's the way she said. Yöstä alkaen lounaistuulta 3-8, ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Hyvä näin. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, etelän ja lounaan. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4. Selkämeren pohjoisosa, Merenkurkku ja Perämeri tunnoittaa vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Ja hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemalla tänään kello 11. Kotka rannikko 16 astetta. Tyyntä, Utua, näkyvyys yli 20 kilometriä. Kalvoidaan 15, selkeää yli 20. 18, Etelä-Kaakku 4, Tutuva. Kokassään 17, Kaakku 3, melkein selkeä, yli 20. Russaröö 18, Tyyntä, Pilvistä, yli 20. Risna 16, Etelä 5, Puolipilvistä, yli 20. Uuttyö 18, etelä 3, melkein selkeää, yli 20. Nyham 17, kaakko 4, selkeää, yli 20. Kotka Sandöö 20, tyyntä, selkeää, yli 20. Märkken 19, kaakko etelä 4, melkein selkeää.
Mysteerisen syövereissä vietti elämän. Alla synkän valtameren varjois vaeltaan. Etsi tietä valoon luokse armaan ainiaan. Yksin sankar yöhön syvemmälle matkaa pois. Se taakka hänen harteillaan kuin lupaus aina ois. Täs pelissä tää narri lyödään maahan aina vaan. Vaan hetki vuolos lepoo suodaan jo takas kutsutaan. Something up ahead. Do you see it? Hei, Köhön! For a fin. Holidays home. Artie? Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bark, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys.